Tervetuloa Limp Restraint kanavalle. Kattelin viime yönä semmosen video, mä laitan sen tonne alas linkkiin, missä testattiin 4 eri kitaraa, Squirereita, Telecastereita, siellä oli Fenderiä, oli halpuusjärjestyksessä oli Squirein, Telecasteri, sitten oli Mexican Standard, American Standard ja Custom Shoppi. Eikä hinta nousi. Ja kaveri piti sokkona niin arvata mikä kitara on. Ja mulla itellä on 2 Gibsonia. Ja meidän treenikset löytyi tommonen Epiphonein Gibson Les Paul kopio. Ja mun pitäisi nyt testata sokkona, että tunnistaks mä omani ja erotaks mä ton Epiphone, millä mä en itse asiassa koskaan ennen soittanut. Joten näette, mä teen sen näin, että mä en näe yhtään mitään. Salettiin, en näe yhtään mitään. Ja itse asiassa en kyllä kuulekaan mitään. No nyt alkaa vähän korvat tuolta tulee esiin. Ei muuta kuin joku antaa mulle plekun nyt jostain. Eikö siellä katos pitäisi olla? Olkaapa hyvä. Kiitoksia. Eli mä oon Aamos Soivio, Limp Restraint. Ja ensimmäinen kitara, kiitos. Nyt meni kama. Matkalla. Tää on jännittävää. Oliko se niin, että mä kokeilen vain sitä neck? Tää on sun videos. Laita johdan tuostakin. No laita ne kaikki sinne neckiin sitten, niin mä en pääse. Silloin oli sillä yhdellä hetkellä joku teippipiritys, mä pystyn siitä tunnistamaan. No niin. Aha. Nyt ainakin tiedän, että ei ole standardi, koska joo. Joo. Tää on kyllä Epiphone. Sitten. Se on vähän hämää, kun on noin hihnat. Ja hyvä soundi, yllättävän. Siinä oli Epiphone. Katsotaan, älä sano mikä se oli. Mä kirjoitan tänne ylös. Ei sun tarvitse kirjoittaa mihinkään ylös. Anna tää kitaraa nyt tänne. Okei. Ei. Mitä? Kyllä ne näkee. No niin. Tää video pitää tehdä uudestaan, mutta tunnistaa noista hiihnoista näin, enkä soundista. Hyviä kitaroita tähän mennessä on ollut. Siinä on väärä mikit nyt. Kuulostaa ihan mun soittamaan sieltä kyllä. Muuten vaikea katsoa. Se on standardi. Ja olihan se. Tosiaan mä kyllä vähän niinku, täytyy tehdä joskus toistetaan noin hihnat, vaikka mä tunnistin niistä hihnoista heti sinne. Mutta hei, ei siinä mitään, seuraavaksi tehdään niinku noiden soundien eroa vähän paremmin, otetaan mikkiä esiin ja haetaan noista efekteistä vähän semmoista soundia. Niin huomaatte vähän millaisia erilaisia kitaroita on. Ja Roni lupasi jossain vaiheessa esitellä sen Fenderin ja Squire. Eikö se ole, mikä se oli se Squire, mikä sulla oli? Strato. Kaikkeri. Jotain sellaista. Mut hei, keep up! Moi!